Let's go. Ja sit just niinku, ei se oo mitenkään mun vika. Vaan. Kan Shalom yhdistetty olkoon ja Hava Bahasham ja Hava Shai Bahasham Hakdash. Tuplakunnianosoitukset GMS-leirin senioreille ja apostoleille. Okei, Shalom Hebrean Israelin toivotuille valituille maailmanlaajuisesti. Mä sanon vielä uudestaan kääntyen itään. Okei, yhdistetty olkoon ja Hava Bahasham ja Hava Shai Bahasham Hakdash. Okei, so let's go. Okei, mä katsoin tänään vähän aikaisemmin kun tulin tänne leirille niin näitä IS, Ilta-Sanomien uutisia ja ihan nyt uutinen, joka tästä päivästä tuli, että on ollut paljon näitä onnettomuuksia ympäri Suomea, auto-onnettomuuksia, joka nyt me eletään näitä tuomioiden aikoja, Sen takia mä haluan ottaa toisen Esran kirjan luku 9 nyt. Sitä ei ole kirjoitettu suomeksi, so mun täytyy lukea se englanniksi ja kääntää se suomeksi. Mitä aikoja me eletään nyt on tuomioiden aikoja, Ja mä katson, jos mä löydän se saman uutisartikkelin, Kuulemma 4 kuollukolaria vuorokauden sisään ja paljon ketjukolareita. Paljon kolareita. Lahdessa oli iso. Mun mielestä oli Virroilla, Lapualla, ympäri ämpäri. Tää on tämmönen IS-seuraaja, tässä on moni juttu. Mä oon päivitellyt tähän, tässä lukee yksi sysimusta vuorokausi Suomessa, 4 kuollut, massiivisia onnettomuuksia. Kuolemantapaus enontekijöillä Lapissa, sitten Virroilla,
sekä Lapualla. Okei? Ja sanotaan sysimusta vuorokausi Suomessa. Ja sitten sulla on meidän kansa, niin kutsutut negrot, tää eteläinen kuningaskunta, kutsuu itseensä mustiksi. Vaikka se ei tarkoita mitään, vaan negatiivisia asioita. Meidän kansa haluaa pysyä pimennossa. Joten tavallaan se mustuus kuvaa kyllä heitä. Pois lukien ne, jotka on herännyt tähän totuuteen, jotka tietää mitä on meneillään. Nämä vaan jatkuu. Tulee uusi päivitys kello 16.14. Ketjukoveri Keski-Suomessa. Ysitiellä on sattunut liikenneonnettomuus, jossa oli osallisena 4 ajoneuvoa ja 7 henkilöä, tiedottaa pelastuslaitos. Onnettomuus sattui Korpilahden eteläpuolella, eli Jyväskylän ja Jämsän välissä, about. Sitten se suurin, joka oli Lahti, siinä oli joku 30 autoa. Ketjukoverissa. Tässä lukee Lahden kovereista kirjattu 6 rikosilmoitusta. Neuvostie ja Renkomäen liittymä. Siinä oli osallisen 50 autoa. Sattui 8 aikaan aamulla. Useita loukkaantui ja useita kymmeniä sairaanhoitoon. Tässä on jännä teksti. Osallisena oli myös 3 poliisiautoa, kun kolaripaikalla olleisiin poliisiautoihin oli törmätty. Poliisit eivät loukkaantuneet onnettomuudessa. Toi on symbolinen juttu, koska esimerkiksi mikä heidänkin, kuten tämän koko edomilais, röllipeikko, varastavan vaakunan viesti on, niin, että se on pöllitty, tää leijona-symboli ihan yltäen jääkiekko maajoukkueeseen, niin selvästi on plagioitu. Mistä se on? Se on plagioitu ensimmäisestä Mooseksen kirjasta 49, jossa sanotaan, että Juuda ja Havada, niin aidosti on tää leijona. Myös toinen kohta on tää ilmestyskirja, jos puhutaan tästä Juudan heimon leijonasta, joka siinä puhutaan Jahava Shaista, eli Herran pojasta. Se on se, mitä on meneillään. Aidot leijonan symbolin edustajat niin on hebrean israelilaiset, mutta alkaen Juudan heimosta, alkaen Jahava Shaista ensinnäkin. Se on sitten, että muut kansat, tässä tapauksessa edomilaiset, jotka muutkin edomilaiset on käyttänyt tätä ja käyttää tätä symbolia, Tsekki, Hollanti, Englanti. Mutta Englanti se historia on niin murjaanipohjainen, että jopa tämä Suomen ensimmäinen piispa Henrikus, Turun ja Suomen ensimmäinen arkkipiispa Henrikus, hänkin oli siis syntynyt Englannissa, oli niin kutsuttu tumma mies, musta mies, niin kuin se sanonta kuuluu. Niin puhutaan siis nyt kuitenkin symboliikasta, joka ei missään nimessä kuulu edomilaiselle, jota nyky-Finlandia edustaa. Ja kuten Jahava Shai teki ja myös mitä meidän, tai
GMS-leirin senioriapostoli Tahar viime aikoina sanoi, että nykyään meidän kuuluu puhua vertauskuvallisesti, symbolikielellä, koodikielellä. So, kuten on sanottu ilmestyskirjan 13.9, niin he joilla on korvat, niin kuulkoon. Se on jos tääkin sanoma, jos tää on silleen, että kaikki ei kuule, niin siihen on sitten syy. Siihen on syy. Ja sitten taas, ne jotka kuulee, niin heidän korvat on aukaistu, että he kuulee. Kaikki ei kuule. Suuri enemmistö ei kuule. Se on huomaan meikäläinenkin vielä enemmän nyt liikkuen eteenpäin, kun mä alan puhua tälleen koodikielellä raamatullisesti, symbolisesti, ja jos et ymmärrä, ei voi mitään sitten. Koita ymmärtää. Muutenkin nämä ajat on lopun ajat, juuri nämä ne ajat, milloin tulee näitä tuomioita. Me luetaan se kohta tästä toisen Esran kirjasta 9. Kuinka nyt eletään tätä tuomioiden aikaa. Aikaa, jolloin Herra ja Hava, hänen poikansa Jahushain nimessä alkaa vierailemaan, alkaa tuomitsemaan tätä maapalloa. Ja se mitä tapahtuu tässä tänään lauantai-aamuna Suomessa, teiltä on vaan jatkumoa siitä. Sota on syytty mitä on menemään. Minkä takia tuossa äsken mä mainitsin, kun puhuin tästä GMS-leirin senioriapostoli Taharista, että se on meidän, koska meikäläinen itse on niin kutsuttu ystävyysleiri tai affiliated camp englanniksi, eli en niin kuin ole virallisesti GMS-leirissä mukana, mutta on niin kuin ystävyysväli heihin totta kai, ja se on se polku, kuinka mä aloitin tässä totuudessa. Alun perin mä olin GMS Suomi tai GMS Finland, mutta sitten mä tein virheitä hengessä ja se sitten näyttäytyi sillä tavalla, että mä erkaannuin tästä ydinporukasta, sanotaan näin. Niin kuin virallisesti, mutta siltikin on yhteydessä näihin broideihin ja senioreihin. Ollaan vuorovaikutuksessa, kommunikoidaan. Ja ne välit on ilman muuta ystävälliset, joka täytyy olla kiitollinen siitä, koska tein aika isoja virheitä. Mutta se on elämää, kuuluu jatkaa eteenpäin. Joka tapauksessa tämän vuoksi haluaisin siis korjata, kun sanoin meidän GMS-leirin senior apostoli Tahar, niin ei sillä, että mä olisin itse virallisesti GMS-leirin jäsen, mutta että olen tämmöinen ystävyysleirin jäsen, eli affiliated. So toi on nyt selvitetty. So hypätään tähän toisen Esran kirjaan. Luku 9. Mä aloitan jakeesta 1. Ja koska se ei ole suomen kielellä, mitä mä teen, että mä luen englanniksi aina yhden jakeen kerrallaan, sit mä käännän sen jälkeen suomeksi. So, toinen Esra on kirja luku 9 ja 1. He answered me 10 and said. Ja tässä Esra puhui siis enkeli Urielin kanssa. He answered me 10 and said, measure thou the time diligently in itself, and when thou seest part of the signs past, which I have told thee before. Eli hän vastasi minulle sitten ja sanoi, mittaa huolellisesti nämä ajat, ja kun sinä näet näiden merkkien tapahtuman, joista olen kertonut sinulle aikaisemmin, then shalt thou understand that is the very same time where the highest will begin to visit the world which he made. Sitten tulet ymmärtämään, että se on juuri se sama aika, jolloin korkein alkaa vierailemaan maapalloa, jonka hän loi. Ja nyt on nämä vierailut tai tuomion ajat käynnissä.
Okei, paljon tuomioita ympäri maapalloa. Okei, jopa Meksikossa oli tällä viikolla joku suuri tulva. Se kuoli yli 60 ihmistä, yli 60 loukkaantuja ja niin edespäin, niin edespäin. Okei. So, sitten heräsi kysymys, kuinka suojautuu näin aikoina, kuinka vastaanottaa tämmönen suojakupla, joka esimerkiksi, jos olet kattonut tää Dragon Ball, ainakin Dragon Ball Super, mun mielestä se oli myös Dragon Ball Z aikana, tää Android 17, niin jos muistat Android numero 17, se mies, jos siitä oli 2 Androidia, tai kyborgi oli Android numero 17, joka oli se mies, oli se Android numero 18, joka oli se nainen, jota kurirille. Okei, joka tapauksessa jatketaan, niin se Android numero 17, haluan sanoa, että se oli True Nanogo 17, 18 True Hachiko. Okei, mutta kuitenkin se Android numero 17, mikä se yksi vahvuus oli kamppailuissa, se pystyi tekemään barrier. Okei, eli semmonen barrier, semmonen vihreä suojakupla. Okei, oikeastaan voin näyttää se, koska mä jaoin sen broideille tossa pari päivää sitten. Okei. Niin. Tai siis eilen oikeastaan. Niin joka tapauksessa toi on semmonen juttu, joka on ei pelkästään fyysinen, mutta myös henkinen. Israelin kansan valitut, ne jotka uskoo ja luottaa Jehovah Hashem Shaihin täydellä sydämellä, niin heitä tullaan suojaamaan näinä aikoina. Okei, sama aika kun kaikki muut kohtaa syvää helvettiä. Okei? Se on toi jae, jossa on psalmit. Ovat kovia poikia tappamaan palestiinalaisia, joo. Joo, mutta ei tää puhu heistä. Vai kenestä? Raamatusta. No joo. En mä edusta heitä, jotka on... Haista. No niin, samoin. So... Kato, tää on se juttu. Porukka luulee, että tää liittyy jotenkin nykypäivän Israelin valtioon, vaan sanomassa, että mä en edusta heitä, jotka tänä päivänä asuu Israelissa, porukka ei kiinnosta. Joka tapauksessa, niin se, mikä mä haluan lukea, on psalmit, luku 5. Okei. Ja se pointti on jakeessa joko 12 tai 13, katsotaan. Okei. Joka me nähdään, okei, henki on liikkeellä, okei. Them spirits, okei. So, psalmit luku 5 ja 9. Herran Jahva, johdata minua tahtosi tietä, tasoita minulle polku, vihamiestäni nähden. Heidän sanansa ei voi luottaa, he hautuvat tuhoa sydämessään. Heidän puheissaan väijyy avoin hauta, heidän kielensä on liukas ja pettävä. Ja me nähtiin just hyvä esimerkki siitä äsken, edomilainen, joka tulee tämmöisellä hostaililla energialla. Okei, kuinka sanois hostile suomeksi tämmönen tuhoavalla energialla. Okei, suoranaisesti. Okei. Mitä? Tää ei liity heihin. Toinen. Okei. Kato, toinen sekopää. Mä sanoin, ei, okei. Lauantaisin näköjään henget on liikenteessä. Okei. Se on... Toi on niin hauska juttu, koska toi on massiivinen väärin ymmärrys. Mut samaan aikaan ei, koska he haluavat ymmärtää väärin. Okei, joka todistaa, että heissä on tää paholaisen henki. Okei, heissä on vihollinen näissä, you know, them bugouts. Okei.
Miten muuten sä voit selittää tota? Okei? Joka yleensä meikäläinen opettaa sunnuntaisin silloin henki. Okei, koska lauantai, Saturnus, joo, automaattisesti tää on hyvin demoninen päivä. Okei. Jonka huomaa, henget on tosi tällainen irvokkaita, liikenteessä. Ja yleensä sunnuntai on jotenkin rauhallisempi vipa. Se on mitä tämä maailmakin tuntee niin kutsuttuna lepopäivänä ja niin edespäin. Se energia on paljon rauhallisempi. Nyt tänä sunnuntaina eli huomenna mulla on menoa, mä en kerkeä tulla tänne opettamaan, joten sen takia mä tulin nyt lauantaina huomaan. On paljon henkiä liikkeellä. Spirits on the move. Koska selvästikin, jos olisi tasapainoinen henkilö, niin sitten tiedustelisi asiasta ihan normaalisti, eikä heti hyppäisi tämmöisiin päätelmiin, jos olisi siis tasapainoinen. Mutta se on aika kaukaa haettua, että semmoista voisi odottaa näinä päivinä. Joku, joka olisi tasapainoinen ymmärrys, kysyisi, hei, miksi sinä edustat näitä israelaisia, he murhaa palestiinalaisia kovaa tahtia. Hei, minä puhun. Kato tuota taulua ensinnäkin. Tuossa taulussa lukee, että israelaiset on negrot ja latinot. Missä vitussa sä oot nähnyt nykymukamas... Hey, watch out man, watch out. Sorry. So, missä yhteydessä, joka mä sanoin hengettä liikenteessä, mä en pysty silleen viimeistelemään lauset. Tääkin dudeli törmäämässä mun tripodiin päin. So anyway, niin nykypäivän nämä pikkuhattuset, jotka ei missään nimessä ole se kansa, ei he missään nimessä ole sitä mieltä, että negrot ja latinot ja natiivi ja seminaari intiaani niin olisi tää osana, tai olisi tää valittu kansa. So meikäläisen kuuluu olla sen nyt valppaana, koska täällä on selvästikin henget liikenteessä. Todella tämmöisiä vihamielisiä, konfrontaatiohaluisia henkiä. Koska aidosti meikäläinen vastustaa täysin, mitä on meneillään nyky-Israelin maassa, koska he eivät ole se kansa, he ovat teeskentelijöitä, he ovat Amalekin heimolaisia aidosti. Ilmestyskirjan 2:9 saatanan synagogaa he ovat. Mutta ei ketään kiinnosta edes pysähtyä 8 sekunniksi ja kuunnella. He haluavat hypätä loppupäätelmiin, so tehkää mitä teette. Kummatkin näistä kahdesta yksilöstä. Koska he ei edes halua kuunnella sen, mikä on se aito tarkoitus. Vaan haluaa vaan ymmärtää, miten he alun perin ymmärtää se ja sitten mennä siihen kynsin ja hampain. So se ei sitten näytä hyvältä tämmöiselle henkilölle. Mutta mikä se totuus on, että me Israelin 12 heimon toivottujen valittujen jäsenet, me odotellaan armoa ja suojausta Herralta ja Havalta hänen poikansa Jahvashain kautta, kuten sanoi ilmestyskirjan 3:10. So, me odotetaan, että meissäkin on tämmöinen barrier tai tämmöinen suojakupla. Fyysinen että henkinen. Jos tulee jotain NATO-joukkoja, uuden maailman järjestyksen joukkoja, jotka yrittää ampua heidän edistyneillä aseillaan, niin sulle tulee barrier, joka suojautuu kaikista niistä vuodeista. Suojakupla. Joka sä sanoisit on mukamas yliluonnollista, mutta no katsotaan. Näinä aikoina on tosi tärkeää herättää tämmönen ihmetietoisuus. Pois!
ihmetietoisuus, eli miracle readiness toisin sanoen. Okei? Koska se on se, mitä näin aikoina tulee tapahtua. Okei, paljon ihmeitä. Olisitpa sitten valmis tai et. Se on parempi olla valmis, okei, muuten voi saada jopa sydärin. Okei? So, psalmit luku 5 ja 11. Langeta heille tuomiosi ja hava, joka voi äsken meni olla hemmetin pyörällä, joka näytti tyyli arabilta, kun se puhui, sanoisin täydellistä suomea, niin kun hän katsoi silleen niin hämmentyneen. Varmasti hän näki vaan ton otsikon 12 Israelin heimoa, niin mä en ole pystynyt olemaan jotenkin hajoamaan, koska se ilme oli, se oli jotenkin hassu ilme, jonka hän niin pisti siihen. Se oli niin semmonen, kuinka se kehtaa, tiiäks? Semmonen ilme. Mä katon hän silleen. Mä kokeilin olla silleen, että mä hajon niin. Mä kokeilin niinku pitää ihan pokerin naamaa. Tuo oli hassu tilanne, okei? Okay? So, mulla oli semmoinen pieni virne, sit mä katoin. Se oli se, oot sä tosi? Oot sä tosissas? Okei, mä sanoin, että ei tää liity heihin sit. Mut kato. Ei tää oo... Komedia, kiitos, okei. Kiitos. Okei. Totta kai nämä yksilöt on siis kirjoittuja, joo, mutta siis se komedinen arvo, joka se myös tuottaa, niin ei sekään ole huono asia, okei? Sillähän sanotaan, että mitä nauru pidentää ikää, okei? So. More life, okei, but fuck break. Joka tapauksessa psalmit luku 5 ja 11 langeta heille tuomiosi ja hava, anna heidän aikeittensa raueta, karkota heidät luotasi, heidän rikoksensa ovat lukemattomat, sinua vastaan he ovat nousseet, okei? Meidän kansan riivotut sekä pakana kansa. Iloitkoot kaikki, jotka sinun turvaavat, loppumaton olkoon heidän riemunsa. Okei? Ja tässä puhutaan Israelin kansan valituusta, tämä on äärimmäisen kaunis ja voimakas jae. Okei? Iloitkoot kaikki, jotka sinun turvaavat, loppumaton olkoon heidän riemunsa. Sinä suojelet niitä, jotka rakastuvat sinua, sinä olet heidän ilonsa lähde. Okei? Joo, se on myös mitä GMS-leirin senioriapostoli Tahar sanoo silloin tällöin. Ei sun pitää olla myös you have to have fun in this thing. Okei, joskus sun täytyy myös pitää hauskaa tästä totuudesta. Okei. Joskus sä voit heittää vitsin, okei, silloin tällöin. Okei, sä voit. Okei. No, pitää asioita pirteänä. Okei. Silleen, että sä et vaan monotonisen äänellä vaan. Joo, ja sitten seuraavaksi ja sitten seuraavaksi. Okei, ei. Mitä Raamattu sanoo? Me ollaan tämän maapallon suola. Okei? We are the salt of the earth. Okei? Joka selvästikin meidän tämän ulkona opettamisen aika on loppusuoralla. Selvästi. Okei, mitä tapahtui viime viikonloppuun se Broidin kanssa Kanadassa, okei. Paukkupatruuna, joku tuli siihen huitamaan, joku kännipää, spuge, okei. Joka sitten koitui pieneksi painimatsiksi. Siis, no, hän puolusti henkeensä ja itse puolustus ja sitten se spuge, joka tuli sen pyssyn kanssa, niin hän vietiin sitten, poliisit vei hänet sitten mukanaan, okei. Okei, jopa silloin, se oli tapahtunut lauantaisin, mä menin viime sunnuntain ulos, ja mä olin silloin, että hei, nämä kaikki on merkkejä siitä, että tämä street ministry, eli tämä katuopetussessiot, niin on loppusuoralla, okei? Eli tämä sanoman nälkä on tulossa, koska tämä sana on jo levinnyt ympäri ämpäri. Okei, nyt on ne viimeiset sekunnit ottaa vaarin kuunnella tätä sanomaa, koska tämä totuuden sanoma on jo levinnyt ympäri ämpäri maapalloa, okei?
sulla on internet, sulla on YouTube, sulla on mahdollisuus ottaa niihin videoihin teksti. Ekaskin tätä totuutta on monilla eri kielillä. Okei, sitten on englanniksi ja sä voit laittaa sen automaattiset tekstitykset ja kääntää sitä sun omalle kielelle, jos puhut jotain häröä kieltä, jolla tätä totuutta ei opeteta. Okei, so, ja nykyään mikä tää juttu on, mä en tiedä pitääkö jotenkin itse laittaa päälle vai saako se automaattisesti tää joku YouTube tekoälyääni, että esimerkiksi joku tyyppi tekee video espanjan kielellä, sit se on päällä, niin sit se vaan niin se puhe tulee englanniksi. Okei, se on nykyään kaikki näitä juttuja, sä et voi sanoa, että tää totuus ei olisi enää, tää ei olisi mennyt ympäri maailmaa, mutta mitä sanotaan Matteuksen evankeliumissa 24 ja 14, okei, no luetaan se. Okei, tää totuus tulee menee ympäri ja sitten tapahtuu mitä? Okei, luetaan siitä. Okei, Matteuksen evankeliumi 24 ja 14. Tämä valtakunnan evankeliumi, okei, eli tää totuuden sanoma, julistetaan kaikkialle maailmaan, kaikille kansoille todistukseksi ja sitten tulee loppu. Okei, so tää sanoman nälkä on hyvin lähellä, joka merkkaa sen ajan, että ekaksikin me ei tule olemaan kadulla opettamasta totuutta. Myös me ei tule olemaan YouTubessa nämä videot, tullaan sensuroimaan, tullaan kaatamaan pois YouTubesta. Myös muitakin alustoilta, BitChute, Odyssey, Rumble ja niin edespäin. Kaikista näistä eri areenoista tämä totuus tulee katoamaan. Okei? Ja sitten mitä se tulee tekemään? Sitten se tulee olemaan kusessa. Mutta se pointti on, että hei, ja myös mitä tapahtui viime viikonloppuun näille senioreille ja broideille, jotka on täällä Texasin Dallasissa, okei, heitä heitettiin kivillä, okei, isoilla kivillä, okei, heitä yritettiin kivittää, okei. So, nyt me huomataan, kuinka tämmöiseksi turhautuneeksi tämä energia on mennyt, joten selvästi nämä on merkkejä siitä, että tämä on loppu suoraan tämä setti, okei. Joka se on se, mitä me muutenkin odotellaan. Ei tää ole silleen mikään ura. Ei se ole meidän niin kuin, joku uratavoite olla näillä kaduilla seuraavat 50 vuotta. Okei, seuraavat 30, 40, 50 vuotta. Okei, me ei tehdä tätä minkään hemmetin uran vuoksi. Okei, me tehdään tätä, koska me pelätään Herraa ja Havabah Shami Havshaita. Me yritetään pelastaa meidän sielu näinä aikoina. Okei. Se mitä me toivotaan on, että Jahavshain kuningaskunta tulee maan päälle. Okei. Jota ennen tapahtuu nämä loput profetiat, okei? Jaakobin ahdinko, okei? Tämmönen Purge-elokuvien tapainen ahdinko, okei? Mikrosirun massapuskentu, okei? Kolmas maailmansota, okei? Jahavshai, enkelit saapuu, pelastaa Hebrean Israelin 12 heimon valitut, okei? Asettaa kuningaskunnan, okei? Se on se mitä me odotetaan, okei? Okei. So, me ollaan hyvin valmiita tähän sanomaan nälkään. Me ollaan hyvin valmiita siihen, että tämä nykyismaailmansysteemi kaatuu. Se on se, mitä me odotellaan. Se on se, mitä me rukoillaan, että tämä kaatuu. Että Jahavshai saapuisi tänään. Okei, huomenna. Okei, se ei ole mahdollista, koska tässä on ekaksi nämä profetiat, joiden tapahtuu. Me rukoillaan, että nämä tapahtuu nopeasti nämä profetiat. Okei. Selvästi tuomiten siitä, kuinka vihamielinen tämä energia nyt on, jopa ihmisiltä, jotka edes halua ymmärtää, mitä tässä on meneillään. Okei. Eikä missään nimessä pelkästään koskee näitä kahta äskeistä tapahtumaa, vaan ylipäätänsä maailmanlaajuisesti. Nämä eri tapahtumat, joita puhuin broidilla Kanadassa ja senioreilla ja broideilla Texasin Dallasissa. Okei. Nämä on suoria merkkejä siitä, että sanoman nälkä on lähellä, jos puhutaan Aamoksen kirjassa 8 ja 11. Okei. Okei, tää on se pointti siitä Barrier-kuvasta, jonka mä näytin. Okei, Android numero 17 Dragon Ballissa. Okei. Psalmit 5 ja 13. Sinä Herra Jahava
ja Hava annat siunauksesi vanhurskaalle, okei, eli oikeudenmukaiselle. Sinun hyvyytesi suojaa häntä kuin kilpi, okei, baarien, okei, suojakilpi, suojakupla, kuinka sä halutkaan sen nähdä, okei. Se on se, mikä on se suojaus, joka sallitaan Israelin kanssa valituille, ei vaan kenelle tahansa Matti Meikäläiselle. Okay? Se on nyt tämä toinen Esran kirja 9 ja 3. Therefore when there shall be seen earthquakes and uproars of the people in the world, eli silloin kun maailmassa näkyy maanjäristyksiä ja mielenosoituksia, then shalt thou well understand that the Most High spake of those things from the days that were before thee, even from the beginning. Okay? Sitten tulet hyvin ymmärtämään, että korkein voima ja Hava puhui noista ajoista alusta lähtien ennen sinua, jopa alusta saakka. Okay? For like as all that is made in the world has a beginning and an end, and the end is manifest. Koska kuten kaikissa asioissa maailmassa on alku ja loppu, ja se loppu tulee manifestoitumaan. Even so the times also of the highest have plain beginnings in wonder and powerful works and endings in effects and signs. Niin kuin myös korkeimman voiman ajoilla ovat selvät alut, voimakkaat ja ihmeelliset työt sekä loppujen efektit ja merkit. Okei, nyt me eletään näitä loppujen efektejä ja merkkejä. Okei? Ja se sysimusta vuorokausi, niin josta just uutisoitiin is.fi, niin hei, se on vaan merkkiä tästä. Okei? Ja ei kannattaisi hämääntyä siitä, että mukamassa on joku rauha meneillään Hamas ja Israelin välillä, okei, koska se kolmas maailmasta tulee kipinöitymään Lähi-idästä, joten siellä on asioita, jotka tulee uudelleen sitten kipinöittämään ton tilanteen täysin, okei, pistämään sen ihan uusille kierroksille, okei. Toinen Esran kirja 9 ja 7. And everyone that shall be saved and shall be able to escape by his works and by faith whereby ye have believed. Ja kaikki, jotka tulee pelastumaan ja tulevat escape, eli pakenemaan heidän teoillaan ja uskollaan, joilla te olette uskoneet. Okei, eli sun pitää olla se usko. Jos sulla on usko, niin sitten automaattisesti sulla on myös teot, okei, jotka tukee sitä sun uskoa. Okei, sä teet videoita, sä opiskelet tätä totuutta, sä luet Raamattua. Okei. Joka nyt viime aikoina mä en ollut niin aktiivinen videoiden teos, mutta täytyy sen kanssa parantaa, mutta mä oon lukenut paljon Raamattua osana yhtä haastetta, joka aloitettiin ihan Broidin kanssa. Okei, joka on tosi hyvä. Just lukee. Kuunnella tätä opetusta, okei, ja opettaa tätä, okei, kerran viikossa tulla ulos, opettaa tätä totuutta, okei. Nämä on ne teot, jotka todistaa sen alkuperäisen luottamuksen, okei. Ja 8. Shall be preserved from the said perils, and shall see my salvation in my land, and within my borders, for I have sanctified them for me from the beginning, okei. Tulevat olemaan säästettyinä näistä samoista vaaroista.
ja uhista. Jotka on nämä lopun ajan efektit ja merkit, tapahtumat ja merkit, jotka on jo lähtenyt käyntiin. Se on yksi juttu, jonka mä huomasin vuosia sitten, 2-3 vuotta sitten esimerkiksi GMS-leidin senioriapostoli Tahar, joka henki on vahvasti tekemisissä hänen kanssaan. Hän sanoi sille, että ei me olla vielä tässä Jaakobin ahdingossa, ei tämä ole vielä lähtenyt käyntiin. Se tulee tapahtuu, joo, mutta se ei ole vielä lähtenyt käyntiin. Mutta nyt hän sanoi, että me ollaan sen alussa, koska sä katsot myös sitä, mitä tapahtuu Jenkeissä, kumpaakin Jaakobia tai Juudaa ja Israelia kumpaakin, niin sorretaan yhdessä, joka se alkoi Israelista, eli Pohjois-Kuningaskunnasta. Nämä niin kutsutut latino- ja natiivi- ja seminooli intiaaniheimo. Koska sulla on nämä Trumpin lähettämät joukot, jotka yrittää heittää heidät pois Yhdysvalloista. Vie heidät, herra tietää minne. Ja sitten sanottiin, että hei, siinä on myös jotain haitilaisia, jotka halutaan yhdistää siihen messiin, ja heidätkin halutaan heittää meneen. Joka haitilaiset on mitä Leevin heimosta eteläistä kuningaskuntaa. Ja kun pitäisi tehdä viime aikoina, tai siis nyt lähitulevaisuudessa, video näistä 12 heimosta, keitä he ovat enimmäkseen näin päivin, koska mä en ole tehnyt semmoista videota nytten vähän aikaa. Mut sitten tää on meneillään. Ja sitten myös se kaikki sorto, mitä niin kutsutut negrot, eli Juudan kuningaskunta vastaanottaa Jenkeissä, on totta kai osana tätä myös. Se on sen takia nytten sä voit sanoa, että tää Jaakobin ahdinko, se on lähtenyt käyntiin. So let's go. Ainoa, ketkä on valmis. Sä et voi valmistautua siihen. Ainoa näitä elokuvia, esimerkiksi oli tää yksi elokuva Leave the World Behind, joka oli Netflixissä. Koskee sitä, että siinä tuli joku tämmönen kyberhyökkäys ja niin edespäin, mutta sitten niin ne tyypit, niin mitä mä sanoisin, ne meni sitten jo jonnekin taloon ja sitten siellä talossa tapahtui kaikki jänniä asioita, mutta sitten siinä lopussa, aika loppupuolella, ne kohtasi tai tämmöisen niin kutsutun preppaajan, joka oli sitten isoja varastoja, jotain riisiä ja Joka mä en kuullut, mitä toi nuori mies sanoi, tai nuori pikkupoika sanoi. Ja hän oli ihan hauska henkilö. Shalom. Ehkä hän oli Yasharala. Joka tapauksessa niin ne kohtasi jonkun tämmöisen preppaajan, prepper, joka oli sitten kotona jotain perkeleen haulikoita ja kuiva papuja ja riisiä ja öljyä ja jotain tämmöisiä, miksi sitä kutsutaan? Onko se aggregaatti? Wow. Niitä varasähköpömpeleitä. Niin edespäin. No ei ole ne asiat, jotka näinä aikoina sitten niin kuin, tulee suojaamaan tai sitten tulee ja sanotaan, että on valmistautunut näihin aikoihin. Toki joo, jos sä oot tämmönen henkilö, jos sä oot joku perhana eräjorma ja sulla on joku niin kuin, metsässä selviytymistaidot ja sä oot niin kuin, joku tämmönen armeijan Special Force, erikoisjoukkojen spesiaalimies. Totta kai siitä on hyötyä, ei tässä niin lähdetä myöskään vitsailemaan, mutta se pointti on, että tommosista jutuista voi olla jotain näennäistä hyötyä, mutta sitten loppupeleissä niin ei se tule olemaan se avain missään nimessä näin aikoina. Vaan se avain on, mikä me luettiin Psalmien kirjassa 5 ja 13. Sus on tää
tää suojakupla, okei, tai tää suojakilpi, okei, barrier, okei, barrier, okei, niin kuin Android numero 17, Dragon Ballsissa, okei, se on se juttu, okei. So, mikä on jopa huvittavaa seurata, kuinka näin aikoina porukka laiminlyö tätä tulevaisuutta ja tulevaisuuden tapahtumia. Sulla on sama kuin mikä oli meneillään Noan päivinä, okei, juodaan ja syödään ja mennään, pidetään hääjuhlia ja niin edespäin. Ja boom, sit yhtäkkiä tulva koitti, okei, nyt koittaa toisenlainen loppu, tulee maailmansota ja niin edespäin. Ja porukka ei ollenkaan ole valmistautunut siihen. Okay. Vaikka sulla olisi niitä vesikannuja ja kuivapapuja ja riisiä ja öljyä, se ei ole se juttu. Se ei ole se juttu, vaan porukka ei henkisesti ole valmistautunut. Okay. Me Israelin kansan valitut, me ollaan valmiita. Okay. Me ollaan äärimmäisen valmiita. Okay. Okei, silloin tulee tapahtumaan tämmönen hauska ilmiö, kun naiset huomaa, että ne miehet, kenen kanssa he on ollut niin tämmöisen turvallisuuden ja mukavuuden etsinnässä, koska heillä on ollut hyviä suhteita ja taloudellisesti menee hyvin ja hyvä ura, niin edespäin, niin noi tulee olemaan asioita, joilla ei ole minkään verran sitten merkitystä. Okay? Okei, noi tulee olemaan asioita, joilla ei ole sitten minkäänlaista merkitystä ja tämmöiset kyseiset miehet tulee huutamaan niin kuin nainen synnytyssalissa. Okei, tulee huutamaan pääpunaisena järkytyksestä koskien niitä kauhuja, mitä on meneillään ja ketkä tulee ottamaan iisisti ja rennosti nuo Israelin kansan valitut. Okei, nuo Israelin kansan valitut. Okei. Joten sitten tulee heihin, Israelin kanssa valittuihin tulee sitten tulva joukoittain näitä mymmejä sitten, joka on kirjoitettu Jesajan kirjassa luku 4 ja 1. Okei, luetaan se. Okei, sitten pitää mennä takaisin vielä tuohon toisen Jesajan kirjaan luku 9. Okei. Okei, joka tää on tulevaisuuden profetia, joka tulee alkaa tällä puolella jopa ennen kuningaskuntaa. Okei, tää Jesajan kirja, luku 4 ja 1. Okei. Kontrasti tähän Ranskaan. Jos on muistan kesän, kun piti siellä leirin, niin siellä jos tulee sinivalkoiset, jotka hei, mun täytyy palata siihen pointtiin, he ovat menneet plagioimaan tämän. Se miekko, joka siinä logossa on, se on siis mun on pakko sanoa oikeudenmukainen, en mä voi sitä kieltää. Se on se, siis sehän on se siunaus, jonka Iisak antoi Esaulle. Okei, niin siis se on ihan sen mukainen kuin kuuluukin olla. Okei, mutta sitten niin on tämä leijona, joka ei vaan kuuluisi olla siinä. Ja mitä tapahtui tänäkin aamulla Lahdessa, niin heitä oli osallisena siitä, joka siinä ketjukoverisetissä, joka ei siis ole mikään randomi tai sattumanvarainen juttu, vaan se on myös näyttäen, että no, Herran seuraamukset koskee sitä, että lähdetään plagioimaan ja tälleen kiistämään, että ketkä aidosti ovat se Herran kansa. Siis koko Finlandian valtio on siis mennyt mukaan. Okei. Jossa Mikael Agricola siis suuresti totta kai oli tekijänä. Ja tää Jalopeura-setti, mitä hän on kääntänyt ilmestyskirja, siis ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 1 ja 49, puhutaan leijonasta, hän on laittanut siihen jotain
jalopeurasettiä, joka ei ole täsmällinen missään nimessä. Siinä yritetään tehdä se siltaus mukamas, että sitä voitaisiin käyttää esimerkiksi Suomen vaakunassa ja puolustusvoimilla ja poliiseilla ja jääkiekkomaajoukkueilla. Okei, mutta se leijona se on päivän selvästi, se on plagioitu symboli, johon ei Edom Rölli-Pekka Kaukosoidi enemmistö Finlandialla ole osa tai omistajuutta, okei, joka myöskin Suomen joukossa on totta kai israelilaisia, jotka näyttää ihan perussuomalaisilta. Sen takia ei kaikki ole näitä kaukosoideja. Siis, ei kaikki ole näitä edomilaisia. Okei, vaikka olisi niin kutsutun kaukosoidin näköinen, niin voi siltikin olla hebrean israelilainen, jos vaan on Abrahamin, Iskeen ja Jaakobin tästä jatkumosta, perhejatkumosta. Okei? So, Jesajan kirja luku 4 ja 1. Sinä päivänä 7 naista tarttuu yhteen mieheen ja he sanovat, me syömme kyllä omaa leipäämme ja pukeudumme omiin vaatteisimme, kunhan vain saamme käyttää sinun nimeäsi ja pääsemme naimattomuuden häpeästä. Okei, tuo on se, mitä on horisontissa niin sanotusti. Okei. Tuo on se, mitä on tulevaisuudessa tapahtumassa. Okei. Ketä toi varsinkin koskee, niin koskee niitä miehiä, jotka ymmärtää, miten näin aikoina on meneillään. Okei. Jotka omaavat tämän Herran pyhän siunauksen suojakilven näinä aikoina. Okei? Joka on suuri vähemmistö miehistä, sen takia 7, se ei puhu pelkästään 7, vaan se on täysi luku, eli se voi olla paljon enemmän. Okei? So, se saa nähdä, millaisen hengen Herra pistää hänen palveluihinsa noina aikoina, koska ei toi ainakaan asia, mihin tällä puolella meikäläinen itse olisi jotenkin äärimmäisen kiinnostunut, että Jaakobin ahdingon aikana mulla olisi ryhmässä joku 30 naista sitten mukana, ei toi. Koska noin enemmänkin ajat, jossa nimenomaan sitten on tämmönen selviytymismoodi päällä, niin ja mitä Jeremian kirja 16 ja 16 myös sanoo, okei, kalastajista tulee metsästäjiä, okei. So, ehkä 1, 2 tai 3, mutta sanotaan ehkä Herra myös voi muuttaa mun mielen tai niin, okei, pitää elää päivä kerrallaan, okei. Joka nykyään tästä edespäin, jota mä oon jo tehnyt, musta tuntuu, että mä oon vaan jatkaa silleen, että porukka, jos ne katsoo tuota taulua vaan ja sitten lähtee eteenpäin. Ei mulla ole mitään sanottavaa. Ehkä sitten, jos joku pysähtyy joku pariksi minuutiksi ja sitten saattaa olla, mä kysyn jotain, että onko se joku kysymys tai niin edespäin. Tämmöiset henkilöt ei ole missään nimessä vastaanottavaisia. Okei, puhumattakaan, että suurimmaksi osaksi niin ovat edomilaisia. Okei. Ja muutenkaan sitten niin ei ole vastaanottavaisella hengellä varustettuja, jos olisikin vaikka israelilaisia. Okei. Vaan mikä porukka on kiire, kuten jo huomattiin tässä, niin osoittaa sormella ja sitten turhautumista. Okei. Haluan väkisin riidellä tai jotain tämmöistä. Tää on se energia. Okei, siitä on myös puhuttu tässä Matteuksen evankeliumissa 24. Mun mielestä se on jae 12, jos sanotaan, koska laittomuus lisääntyy, monien rakkaus kylmenee. Okei, luetaan se. Sitten sen jälkeen menen takas tähän toisen Esran kirjaan luku 9. Muutenkin meikäläinen on aika loppusuoralla. Okei. Joka myös on yksi jae, joka puhuu siitä, että meidän kuuluu olla valmiina opettaa totuutta kaudella ja kauden ulkopuolella. Ja kohta alkaa marraskuu, okei, eli nyt on tää syksytalvi juttu meneillään, niin
mun ainakin tunti. Mä tähtäin, että mä saan ainakin tunnin. Jos enempää, niin sitten vielä parempi. Okei, näiden leirien pituudet. Mutta se muukin on hyvin paksu takki. Okei. Ja siltikin niin kuin huomaa, että ei ole kesä, sanotaan tällä. Mutta siltikin pitää tulla. Okei. Toki poikkeus, mä sanoisin joku, jos on miinus 20 astetta, sitten joko tulee hyvin lyhyesti, ehkä puoli tuntia, tai sitten katsoo siltä viikolta joku toisen päivän, jolloin on ei niin kylmä. Okei, miinus 10 on mun mielestä vielä ihan jees. Okei. Niin kuin verrattuna. Sitten nämä miinus 25 ja tämmöiset, niin okei, se on jo jopa varmaan kamerakin delaa. Okei. Se on Matteuksen evankeliumi 24 ja 12, kun laittomuus lisääntyy, monien rakkaus kylmenee, joka me huomataan näin aikoina. Koskien sitä Lahden onnettomuussettiä, niin 6 rikosilmoitusta oli tehty. Okei, porukka janoaa jotain siitä, on syytellä toisissa ja tälleen. Minkä perusteella mä luin, niin tää oli siis hyvin tämmönen sääilmiöllinen juttu. Okei, ja yhtäkkiä tuli vaan semmonen sumuvyö, tai semmonen sumualue. Mä unohdin sen sanan, millä ne kuvaili. Oli tämmönen sumualue ja sitten mustaa jäätä. Okei? Aivan yhtäkkiä. So, motorilla, jos sulla on nopeudet niin kuin, ainakin se 80 niin kuin, ihan vähintään. Okei? Varmasti tosi monilla 100 tai siitäkin enemmän. Ja sulla tulee tommonen alue ja sä huomaat, että sulla siinä edessä on jotain autoja, jotka on aika hauska, toi muija oli niin lukittunut meikäläisen. Mutta kuitenkin siis jos siellä edespäin sit on auto ja sulla on näkyvyys vaan 100 metriä kunnon sumuvyöhyke, sä huomaat, painat jarruun, ei tapahdu mitään, ei vitus tapahdu mitään, sä vaan liut, niin toi on keissi, joka on niinku selvästikin herran tuomioita, et sä tohon niinku, puhumattakaan tosi monilla on vielä kesärenkaat, okei? Okay? Varsinkin niinku Päijät-Häme vyöhykkeen, Uusimaa, niin edespäin. Sanoisin, että suuren enemmistön on vielä nämä kesärenkaat. Okei? Okay? Ehkä Lapissa tai jossain Oulussa niin porukalla on talvirenkaat, niin kuin Helsinki ja niin edespäin, niin kyllä porukka vetää kesärenkaan lihaksillista vielä. Ja sitten jos tulee tommonen keissi, niin okei, me puhutaan sitten tuomiosta, joka on tapahtunut. Okei? Saa nähdä, mitä tapahtuu noiden ilmoitusten myötä, että he ovat tehneet toisiaan kohtaan. Siis toi koko tilanne vaikutti hyvin, jos puhutaan 50 autosta, se on hyvin kaoottinen, sekasorto pohjainen se koko tilanne. Okei? So, saa nähdä, mitä siinä sitten heille tapahtuu. Okei? Noista ilmoituksista, rikosilmoituksista, saako ne nyt jotain hyödykkeitä. Okei? Mutta se pointti on, että se tarve, se oli sinun vika ja perhana ja tämmönen kiistely ja tämmöisten konfrontaatioiden tarve, se on kova nyt näinä aikoina. Ja mitä toi Matteuksen evankeliumi 24, mitä se kuvaa? Se kuvaa näitä lopun aikoja. Okei, se kuvaa tätä mentaliteettia, jota porukka edustaa näinä päivinä. Okei, ei se ole mikään yllätys. Mä menen tähän toisen Esalan kirjaan, mä luen siitä paria ja sitten tää leirivideo siinä. Okei. Toinen Esalan kirja 9 ja 8.
shall be, mä otan jakeesta 7. Mä luen sen ja 8 englanniksi, sit mä käännän ne. And everyone that shall be saved and shall be able to escape by his works and by faith whereby ye have believed shall be preserved from the said perils and shall see my salvation in my land and within my borders, for I have sanctified them for me from the beginning. Okay? So, ja kaikki ne, jotka tulevat pelastetuksi ja tulevat ja pystyvät pakenemaan hänen töidensä ja uskonsa ja luottamuksen avulla, jolla he ovat uskoneet, tulevat säästymään näistä samoista vaaroista ja uhista ja tulevat näkemään pelastukseni maassani ja rajoissani, koska olen siunannut, sanctified, olen pyhittänyt heidät minulle alusta saakka, joka koskee näitä valittuja, ei kaikkia, vaan näitä valittuja, ja 9. Then shall they be in pitiful case, which now have abused my ways, and they that have cast them away despitefully shall dwell in torments. Joka tää puhuu näistä 2/3 Hebrean israelaisista tai näistä riivatuista israelaisista. Sitten he tulee säälittävässä keississä, jotka ovat menneet tapojani vasten ja he, jotka ovat heittäneet tapani ja polkuni pois, tulee asumaan kidutuksessa. Sen takia se on parempi vaan totella mennä tämän sanoman mukaisesti. For such as in their life have received benefits and have not known me, koska semmoista, jotka elämässään ovat vastaanottaneet hyödykkeitä, etuja ja eivät ole tunteneet minua, and they that have loathed my law while they had yet liberty, and when as a place of repentance was open unto them, understood not but despised it. Ja silloin ne, jotka vihasivat lakeani silloin, kun heillä vielä oli vapautta ja kun vielä tämä hyvityksen mahdollisuus oli avoinna heille, eivät ymmärtäneet, vaan vihasivat sitä. Se kuvastaa meidän kansaa. He vihaa tätä totuutta. He vihaa, että heidän kuuluisi löytyä Jahava Bahasham Jahava Shaim edessä. He haluavat palvella jotain perkeleen Jeesus Kristusta. Ja 12. Same must know it after death by pain. Samat tulevat tuntemaan sen kuoleman jälkeen kivulla. So parempi välttää toi. Parempi välttää toi polku. Ja 13. And therefore be thou not curious how the ungodly shall be punished and when, but inquire how the righteous shall be saved, whose the word is and for whom the word is created. Joten niinpä älä ole utelias, kuinka riivattuja tullaan rankaisemaan ja milloin, vaan tiedustele, kuinka oikeudenmukaiset tullaan pelastamaan, keiden maailma on ja keille maailma on luotu. So, Israelin kansan valitut, vaikka tänä päivänä se ei näytä siltä, niin on ne, jotka tulevat äärimmäisesti ja yltikylläisesti olemaan siunatut, ylivoimaisesti siunatut, äärettömyyteen ja äärettömään saakka, ihan kaikkisesti. Ylistetty olkoon Jahava Bahasham Jahava Shaim Bahasham Rakhakudash, tuplakunnian osoituksen Gemasleirin senioreille ja apostoleille, Shalom Hebrean Israelin toivotuille valituille. Tässä Brody Arak ja seuraavaan viikkoon. Shalom.